Imatralainen retkiharrastaja Satu Puolakka kertoo, mitkä ominaisuudet tekevät Malonsaaresta oivan kohteen päiväretkeilyyn. Se on lähellä kaupunkia, helppo tulla. Lyhyt matka kiertää, voit mennä lasten kanssa tai ilman lapsia ja siellä löytyy nuotiopaikka. Siinä ne tärkeimmät syyt. Mahdollisuus luonnossa liikkumiseen merkitsee Puolakalle monia tärkeitä asioita. Rentoutumista, unohtuu arjen kiireet ja lapsuuden muistot ihan tuohon Saimaaseen. Lopuksi Puolakka kertoo, miten lähiretkeilyn voi sovittaa kiireiseltäkin tuntuvaan kaupunkielämään. Jos olet ensikertalainen, niin valitse kohde, johon on helppo mennä. Internet on täynnä erilaisia kohteita, mihin voi mennä. Ja se, että kannattaa valita semmoinen paikka, että pärjää vaikka parin tunnin retkellä.